lopultakin siellä näkyy se sikamiehen talolle johtava tie. Onneksi bensa riitti sinne. Jumalauta! Tässä nyt tulee aikamoinen aikahiirtiä sosia, mutta saa tapella niin sanotusti aikaa vastaan. Päivä valkenee. Tässä on sopiva limipaikka. Mikä tää vois kätkeä, että hiasen. Tämä mopo minulla nyt tietysti on. Toi on se talo, missä se sen sikamiehen isäpalo kuoliaksi. Ollaan nyt täällä piilossa. Tää on sen sopiva limypaikka. Tää on just sopiva. Just passeli minun käyttöön. Nyt on saatava nälkä. Nälkä tyydytettyä ja jano. Noniin, se oli siinä se. Tää on ihan semmonen sopiva lymypaikka. Toivottavasti. Tässä nyt sit ollaan poliisia paossa ja silloinhan se aiemmin tosiaan jäi siihen, kun mä tulin tänne, karkasin omalta kotitaloltani poliiseja ja mä sit join näitä tavaroita vähän järjestään tää sinne sun tänne ja tässä on näitä tossa nurkassa lähinnä horjuvia kamoja. Noi kaljakopat, sit tossa on kiljupönttö, täälläkin vois teoriassa kiljua tehtävä, mutta sitten no sokereita ja hiivaa siinä on. Mut meillä on yhtään niitä mehukattikanistereita, no kaatopaikaltahan niitä nyt vissiin löytää, jos löytää. Kun kaikki kiljut jäi kotitaloa silloin, kun pakenin niitä poliiseja. Sit tossa, no täytyis kyllä ehkä, täytyy nukkua, ryypätä, saattaa stressi katoamaan. Kyllähän tässä kun joutuu polttelemaan aina välillä savuketta, niin kyllähän se on, että sillä tavalla saa stressi, mutta kärpäsiäkin pörrää ympärillä, eli minä olen vissi aika paskalle haisen. Se on nyt tuossa vähän syrjässä se kesselien on paku. Kyllä minä se itse asiassa tajan tietää, että mihin se liittyy se poliisiratsia siellä kotitalolla. Se liittyy siihen, kun minä menin koittamaan sitä Garbin avartavoitetta. Sitten meni siinä, olikohan siinä videossa sillä, että ainakin yhden tai pari poliisi, mistä töitä siinä kummalla. Ja toinen oli semmoinen epähuomiossa, toinen niinku, en muista miten, mutta toinen ainakin epähuomiossa. Kun ne niin herkästi sitten menee kummoon, ja sit kun ne kerran on kumossa, niin ei ne siitä. Ne vaan on siinä. Tämmössä, täällä on nyt kaikki nämä kamat, tossa on Colt, ja siinä on kolme. Tuosta ase, ei ase vaan ammuslaatikkoa tuohon kolttiin. Tämmöstä täällä nyt sit ollaan jonkun aikaa, mutta mä vaan mietin sitä, että miten saatais ne viinat tänne ne loput. Tietysti siinä voi olla sillä, että se ahneus koituu pian omaks kohtaloksi. Ensin täytyy ryypätä nämä pahimmat jono pois. Mutta tässä tulee sillä, että ne vissiin täältä pitäisi tulla hakemaan ne poliisit.
Mä tuossa katsoin yhtä videoa, niin siinä oli sillä, että siinä oli sillä vasemman puoleisella poliisilla, jolloin se pidätysmääräys, niin silloin se virkapuku oli siinä erilainen ja se oli noissa Klapan videoissa. Klapalla on kyllä itsellä ihan hyviä videoita, se on pakko myöntää. Mutta minullakin tää oma tyyli, että kyllähän minullakin välillä. Kyllähän se sinänsä ihan hyvä, että porukka osaa sitten arvostaa sitä työtä, mitä on niin kuin tehnyt näiden videoiden eteen, kun ei näissä videoissa mikä semmoinen yksinkertainen juttu on näitä niin kuin laitella sillä, että saisi suurin piirtein 20-30 minuutin välillä se video. Hetkonen, se ei taida tällä puolella nyt olla se ryyppy kylläkään. Onko se ryyppy muuten päällä? Ei tietenkään, no nyt se on. En tiedä, minusta se olisi kyllä aika jännä, jos tähän saisi toi topless kun lisättyä tuon polkupyörän, niin voi pelaaja itekin fillatoja. Ja miten tässä tää bensa ihan riittää. Mikäs ihmee? Onko tässä nyt se lehtoalue? Ei. Onko tässä tosiaan joku lehto? Siis ei helekkari. Kyllä. On tässä se. Voi saatana, saatana. Kattokaa nyt. Mopo osittain mennyt tohon lehtoon. Kun tässä on se kauhea iso lehto. Aino helvettiin. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Ei todellakaan nyt. Ja tässä itselläkin vauhti vähän hiastuu, kun menee tätä vettomaista avosuota pitkin. Tässä nyt on sillan matka, että minä en itenkään viittis Plan B. Nyrkillä huitelu toimii aina. Pitikin mennä mopolla liikenteeseen. Ja avosuolle vieläpä. Tuossa semmonen se plugin. Tai siis moi toi. Mut tossa on toi teksti punaisella. Ei hitto, kamerako siihen meni. Hetkonen, missäs noi poliisit on? Nyt tässä on kyllä jotain outoa. Missä poliisit on lähtenyt? Mut tuolla on se saakko, tää menee aika pelottavaksi. Siis täältähän voi ihan näitä tavaroita pölliä. Ei pysty maksamaan. Mä sain tässä yhden IGN, mikä voi olla aika pirullisen nerokas. Minä otan tosta noi kaikki viinapullot mukaani. Siltä vaan. Mulla on nyt 5 viinapulloa tossa. Mites nää saisi? Yksi keino on tietysti, mikä voisi auttaa. Minä tallennan ja spawnaan sen kameran tänne, kun se putosi johonkin sinne suon silmäkkeessä, ei ole harmaata aavistusta, mistä lähtee etsimään. Jossain siinä soi, missä minä aiemmin menehyin, mutta täytyy nyt se sieltä saa tänne spawnattua.
No niin, tässä sitten taas ja siellä on 5 viinapulloa, moottoriöljyä ja jäähytin nestettä. Tässä on nyt se tilanne, kun se tosiaan kuoli janoja. Nyt täällä. Tää on täällä sitten tuu. Näytän tähän spawnasin takaisin tämän kameran. Tässä voisi periaatteessa yksi asia se vaan on, että kyllähän tämän tietää, että mitä tässä nyt kun tapahtuu. Joo, siellä ne poliisit on taas kolkuttelemassa ovelle. Joo, siellä. Siellä on sinivuokko. Ei oo kyllä mikään mieltä ylentävä näkyy toi. Hei kuule. Saat 10 000 markkaa, jos päässäis minut täältä menemään. Eihän poliisi ota tietenkään lahjuksia vastaan. Helvetti. Mitä muuta vois? No, otetaan tuossa parit tommoset. Täytyy kai sitten mennä vankilaan. Koska ei noita poliisia muutenkaan tosta pois saa. Tärkeimmät tavarat minulla on, jos jää sikamiehen talolla. Mut yksi asia on se, mikä kiinnostaisi tietää. En tiedä välttämättä, että mahtuuko se tähän jaksoon sitten. Joo. En lähde ton näköisen mukaan. Varsinainen oranki siinä. Täällä on sit pari muuta sinivuokkoa ottamassa lisää. Sitten tän oven takana. Justiinsa. Ei oo mikään mieltä ylentää näkyy tuokaa. Poliisit ovella. Sopisiko pieni rahallinen määrä, jos minä siirtäisin tähän kummankin tiille 100 000. Siis markkaa, 100 000 markkaa. Näyttää kyllä aika kiukkusilta molemmat. Pikätysmääräys. Jaha, jouks minä nyt vankilaan sitten. Joo. Aiotun nyt linnaa. 4 päivää vankilassa. Ei oo kyllä mikään kovin pitkä tuomio. Tässä on radio. 4 päivän vankia tuomio. En oo kellään nähnyt noin lyhyttä. Täytyy toikin vaan toi 4 päivää kärsiä, mutta mä rupeen tässä nyt vähän perseilemään täällä vankilassa, kun kerran tänne saa salakuljetettua asioita, niin tollai. Tässä täällä sitten aika yksitoikkoisen näköistä on. Ei ole kyllä mikään erityinen. Ketään ei näköpiirissä hyvää. Tämmösiä ne on vissiin ennen ollut nää putkat. Se
Dario ei tosin putkassa ehkä saanut ennen pitää nykyisin Dariota. Voi kai putkassakin pitää. Riippuen tietysti miten viranomaiset siihen sitten. Yläpetil ei ole mitenkään. Tossa sitten. Ja tässä on se, että päivittäin tulee tuolta sitä hevästä. Tossa voisi tallentaa. Hei, tässä on mikutta auta. Mulla on kyllä aika paljon tavaraa, ne ei yhtään ruvennut tutkia erityisen, mitä minulla on repussa. Kossuhan tunnetusti nyt toimii aina, että toinen kossupullo siihen. No nyt siinä sitten tossa noin pöydällä molemmat kossut. Nyt kun ei saisi ikinä tietää noin poliisit, että tänne on salakuljetettu viinaa. Tässä nyt vähän otan kuvia tästä vankilasta. Oho. Hei. Tämä minun kaksoisveljeni Alpo, joka sen teki, en minä. Helvetti. Tuommoinen vanhan mallin lämpöpatteri. Sariolla nyt ei tee hevon paskaakaan. Tää nyt tää Dario tässä vähän tyhjän päivänä, kun olisin tietysti, mutta en oo kyllä täällä ennen ollut. Katotaas vähän. Täytyy vähän katella, että tää on jossain metsän keskellä tää vankila. Onks tää vankila semmonen, saatteko sitä vankilaa semmosessa paikassa kuin Pimmelansk? Tuli vaan äkkiä mieleen. Siis semmosessa laitoksessa. Sit minä kyllä häivyin, jos asian laitaan noin. Ensin minä tallennan nyt sit taas tässä. Hetkeks vaan. Tässä nyt sit ollaan vankilassa edelleen ja jaha, siihen joku vanginvartija heitti, tai heitti, sehän jäätti siis tähän. Siinä on, mitäs täällä nyt sitten on. Ihan kaikki asiat putoo siitä, kun siinä on hernekeittoa. Siivullinen ruisleipää sitten. Jokos minulla ei ole savukkeita. On tossa ilmeisesti nyt kaikki ne, mihin on tyydyttävä, että Allo selviää hengissä. Muutenhan minä kuolisin. Yksi asia, mä haluan ottaa tuossa kuvakaappauksen noin. Sitten tietenkin kameralla. Nyt on toikin tullut tehtyä. Hernekeittona. Hei, mihin se? Mihin se katos nyt se? Ei, kun nyt tämähän menee jo ihan koomiseksi. Se meni tonne reppuun toi tarjotinkin. Voi hevon perässä, toi oli nyt ihan koomista jo. Syön siitä hernekeittoa. Ihmeen paljon tuo oli varmaan sitä punaista maitoa. Savuketta nyt aina tarvii. Nyt täytyy ottaa mieleen toi plan B. Suunnitelma B. Ensin polttaa hermoröökit. Tässä vaan polttaa nämä röökit ja
sitten kun tässä on, tämä on kuitenkin sosta aika tylsän päivässä, niin toisinaan tuli mieleen, että pystyisiköhän tänne siirtämään tänne vankilaan ketään mulkkumaista tyyppiä. Jania nyt ei ole oikein, eikä Petteriä, koska niitä, niissä on se, että ne on siinä autossa, ne täytyisi killata, että ne tänne saisi. Juolan penas on selkku, mutta se ei kyllä vankila olisi vaan saanut, että Teemon periaatteessa voisi saada vankilaa, mutta se täytyisi ensin tyrmätä. Mutta se olisi vasta aika koomista, jos tänne päätyisi poliisimies vankilaan. Se sain Tounien poliisi joutunut, se varmaan tietää. Tounien poliisi vankilassa. Syön nyt ensin, niin näyttää, että tämä on kaikki. Mutta nyt sitten. Mä en tee sitä niin kuin muut, tai monet muut, vaan mä teen tämmösen tempun. Katsotaas toimiks tää täälläkin. Selän sinne. No. Tyyppää se vaan kaikki. Kiitos. Toivottavasti minä nyt herään vankila ulkopuolelta. Poliisi, apua. Täällä on kännissä oleva mies, se on erittäin humalassa. Tai siis oli. Kolme päivää vankilaa jäljellä. Minä oon nyt sit täällä näin. Älä nyt siinä valita. Kannattais olla hiljempaa, jos poliisit on tossa. Nyt ollaan sit jo vankilapaossa ihan virallisesti. Otin ja rakenin vankilasta ilman, että olisin kuollut siinä. Viina näköjään tepsii aina tilanteessa, kun tilanteessa tarvii tehdä katoamistemppu. Näin ne toimii käytännössä. Siitä voitais ottaa tällä moottoriöljyllä ja tuolla kirjut, missä on aina tarvitsossa. Haista vittu! Mitään tästä voitais ottaa tuo kaljakori. Koko ajan toi toinen. Me vittu. Ei hitto noita poliiseja tossa. Taitaa nyt kyllä poliisella melkoisesti olla naama norsupitulla. Jokaisella teistä. Me vittu. Mulkkujätkä. Tai mulkkuja jätkiä molemmat. Hetki, noisko tuo ollut kaks tahti bensaa, jos saanut enempi vähän. Ei täällä mitään kaks tahti bensaa. No. Ei auta muu kuin lähteä täältä vaan karkuun. Tässä minulla on tää viina, on kamera.
Mitä se Jespeni rupes haukkuu? Se on toi kun toi kamera ei... Pitäis koeta ottaa poliisista kuvaan. Älä nyt on niin kauheessa käännössä. Tyyppi niin vietävän käännissä, että tästä ei saa tulla hevon paskaakaan tästä kuvailusta. Toi tosta pois ja sitten näsuksin täältä uudestaan kuuluun. Ja nyt kun sit ollaan tässä vankilapaossa, niin tää jatkuu sitten tämä koko homma, niin jatkuu ensi videossa, että siihen asti ei muuta kuin morjens tossa. Pitäköhän peukkuja pystyssä.